tänään teemme tempun nimeltä ennustus. Katsoja, valitse yksi kortti. Hyvä. Mä en saa nähdä tätä missään nimessä. Tehdään nosto, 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 nosto. Sitten laitetaan sen hienosti tää pakka tähän. Noniin, ja sit ajattele jotain korttia. Hyvä. Nyt minä etin sen, mitä sä ajattelet. Noniin. Nyt voit ottaa sen, mitä sä ajattelet. Se on mulla täällä. Ja muistat siellä nyt... Ja nyt sun pitää sit muistaa se kortti, minkä siellä näet alussa. Joo, hyvä. Koska mietin nyt sen. Näin. Noniin, nyt voit ottaa senkin pois. Joo. Ja nyt jos nämä kortit täsmää, niin tää temppu onnistuu.